On pitkän kisan jälkeen? Itse asiassa ihan ok. Että ei nyt ihan 100%, mutta ihan hyvä, että ei mitään eiliseen verrattuna. Harmittava takaisku heti siinä startissa. Kerro sun silmin, mitä siinä tapahtui. No joo, tietenkin aika nopeasti tapahtui kaikki, mutta se oli mun mielestä Fernando, mikä hyökkäsi sisäpuolelta ja sitten spinnas. Jäin niin jumiin tavallaan siihen, jouduin jarruttamaan ja joku takapäin osui mun takapäähän ja diffuusori meni aika hajalle siinä. Et mä kattelin autokisan jälkeen, niin aika isoja palasia puuttui sieltä sun täältä, niin se ehkä selittää tätä vauhtia aika hyvin. Eli se oli se suurin syy siihen, että ei vauhtia sitten löytynyt? Joo, kyllä ei ollut mitään pitoa. Kuinka vaikea, me nähtiin, että aika moni oli siinä ensimmäisessä mutkassa vaikeuksissa. Kuinka vaikeaa noiden renkaiden kanssa oli löytää sitä pitoa tuon radalla? No kyllä se oli odotettavissa, että se eka kierros tulee tosi liukas, mutta oli se kyllä niin liukasta, että kyllä se helposti vähän yllättää, mutta harmi, että osui omalle kohdalle tolleen. Ensimmäinen kisaviikonloppu nyt täällä Las Vegasissa takana. Kauan odotettu, paljon hypetetty. Mitkä fiilikset sulla on kokonaisuudessaan tästä viikonlopusta? No ei itselläni koko hyvin mennyt, että ei jäänyt kauheasti käteen, mutta loppujen lopuksi ihan onnistunut viikonloppu niin järjestetään, että onko hypetyksen arvoinen, niin en tiedä. Niin, mikä toi rata? Tykkäätkö siitä? No siis jos olisi niin päässyt itse kunnolla kisaa ajamaan, niin ihan varmasti hyvä, että rata on ihan ok. Ei mikään niin maailman paras, mutta ihan kelpo. Hyvä. Kiitos tästä viikonlopusta ja kiitos lahjasta. Kiitos. Se menee paraatipaikalle. Hyvä. Lahja